ruvetaan tekemään sitä. Minä olen innossani ollut jo 2 vuotta innossani. No, tämä on ollut hidasta noin. Mulla on ollut paljon muita tekemisiä. Mä en pystynyt keskittymään tähän, mutta joo, biisit on olemassa. Ja vittu, mä aletaan kohta paahtaa sitä ja näytetään, mitä kanaa kusee. Mutta näinä päivinä se on niin kuin vaikeata, niin kuin Maijakin tietysti. Maija, sä aika hyvä. Kiitos. Mä oon tota jotenkin odottanut. Minun löytöni tuolta Oriveden opistolta. Niin. Jaha. Kyllä. Nuorinen tyttö, jolla, joka on biisin tekijä. Mä kuulin heti, kun mä kuulin sen demon. Ja tässä on oikein biisin tekijä. Vähän niinku Oriveden kenkätehdaskin. Nummisen. Se on alkeellisesti soitettuja ja sillä lailla, mutta sieltä kuului heti niin melodia, sanat. Siellä oli jotain juttuja, niin kuin, jotenkin tuntui, että tässä on 16-vuotias. Oho. Siinä oli jo monta noista biiseistä, mitä ne tänään soitti. Siinä enää on 16. Ei enää. Silloin se on 12. Sä oot 16, silloin 12-vuotias. Pidin kyllä esityksestä. Kiitoksia. En mä tiedä, nykyisen tää on niin, kaikki on innossa jostain sisu, kisu, mikä se on. Mä en jaksa kuunnella sitä. Ihan hyvähän se on niinku sellainen semmonen niinku professionaali, mutta sit se on heti jossain takkimainoksessa niinku. Onko se mitään rockia? No ei. Se on paska. Tarvitsä avain? Oot. Tämä oli kunnia tämä. Kyllä se näkee niinku yleisöstä, että tää oli niinku tämän päivän kaukoo. Yleisö oli niinku parikymmentä metriä taempana ja ihmettelin, että mitä vittua tää on. Pelkääkö ne? Täällä on kukaan aina luussa vapaana. Miksi se... Pelätkö? Vahvisko, kun no, koira kakala jää? Joo. Tää oli varmaan 6. keikka tänä vuonna, kun mä oon ollut sinua kattomassa. Ihan tosi. Ei voi mitään, se on pakko tulla aina kotläistä ja tietää. Facebook on mahtava, en mä olis tiennyt, kun no, mä jaksa. Mä innostuin kans siitä, kun mulle kustantaja siis pakotti aloittaa tuon homman. Noora Varjama teki mulle ne sivut ja sitten mä rupesin tekemään ja sitten mä ajattelin, että tää on ihan perseestä. Mutta sitten mä innostuin, kun tuli heti vastauksia kaikkia. Joo. Ihmisiä tuli mukaan siihen, niin se tuntui jotenkin kiinnostavaa. Kiinnostavaahan se on. Mielestäni se on aika hauska. Se on tosi hauska. Tulee aina pelko, jos sä lopetat. Älä lopeta sitä. En mä lopeta sitä ainakaan vielä. Kyllä mä oon aika innostunut siitä. Ja se on hyvä taktiikka, että ei lähde vastailemaan niille. En mä kaikkea. Niin jatka totta kai joillekin, mikä tulee mieleen. No mä vastaan sitten, kun joku on sillä tavalla, että siihen tulee heti joku mieleen joku vastaus. Mutta mä en ala kaikkiin vastaamaan, koska se menisi sitten semmoiseksi, että se ihmiset kyllästyisi siihen, koska jos alkaisi pikkutarkasti vastailemaan kaikkiin, niin sitten se menisi semmoiseksi rypemiseksi jotenkin. Ja parempi pitää se semmoisena vähän niin kuin etäisenä, mutta sitten että se säilyy se svengi siinä, siinä hommassa. Se on paha, jos arkipäiväistyy artistina. Onneksi ei käynyt, niin mä pelkäsin, että kun sä oot siellä, niin muuttuu hahmo liian tuttava. Ei musta tuu mitään sellaista, en mä kaikkia paljasta koskaan, että totuus paljon karu. Eikä jotenkin se on niinku, että vaikka kun puhuu jostain, että... Muistelmi, säästä muistelmi. Että pikkujätkä tappeli tarhassa, niin se niinku sopii jotenkin. Se on tänäänkin tapellut tarhassa. Joo. Sitten se kävi semmosen voimisteluhommassa illalla ja se tappeli sielläkin. Mut se on hyvä, että se tappelee. Mistä se on paini? Mieluummin tappelee, kun alistuu. Paini, judo tai karate tai johonkin tommoseen. Niin. No en mä tiedä, voiko 4-vuotiaista vielä laittaa. Voi! 3-vuotia voi laittaa. Voi vai? Juu. Harkitse asiaa ennen. Kyllä niillä on tuolla On, ehdottomasti. Sinne vaan energiaa purkamaan. Judo tai johonkin tommoseen. Eihän nyt pitää. Siis se on nyt leikkiä, mutta se mätkii siellä sitten. Ei, mutta oikeesti. Mä ajattelin, että ehkä mä ostan semmosen nyrkkeilysäkin ja no toisen semmosen, joka roikkuu vähän matalammalle. joo, mutta siellä ne toiset heittelee sitä kanssa, se vähän niin kuin ymmärtää, että niin. Muutkin heittelee, ei tuli sitä häntä. Teemu, otetaan valokuvia nyt. Sulla on kamera valmiina.